No niin, moi YouTube pitkästä aikaa. Tässä on taas pikkusen osia kasaantunut. Eli tuohon jäärataeskorttiin, tai en tiedä tuleeko jäätä ollenkaan, vähän kelit näyttää karmelta. Niin tuli hommattua tommonen pedalboksi. En viitti nostaa mitään jälkimarkkina pedalboksia, tää on ne vanha, perinteinen. Tietää ainakin, että sopii Kirlingin noilla sylintereillä ja sitten mulla tulee vielä tuo vajerisäätö, että mä saan tuon palan sisään, että tätä on vanha tosiaan ollut autossa, ei pitäisi tulla ainakaan mitään ongelmaa sen kanssa. Joo, ja sitten vielä nestekytkimelle paikka. Sitten mennään tuonne tallin puolelle kahtomaan, mitä siellä on tapahtunut. No niin, hallia on vähän lattiaa pesty ja vähän järjestelty paikkoja, eli oranssi on tuossa, jäärataeskortti on siinä. Eskorttiin nyt ei oikein mitään tullut tehtyä, on haalittu vaan osia, niin kuin viime videossa se kartaanitunneli tai se kytkin. Niin kuin vaihelaatikotunneli tuli hommattua ja sitten nyt pitää tehdä nuo taakse tuo se tämä laatikon, eli laatikon tälle perään tuo justiin niin tunneli, niin että mahtuu sinne, niin täältä laittaa sellainen uusi siisti. Että en oikein tehdä oli sen verran hommia, ettei ole sen puolelle tehty oikein mitään. Ja joten huomaa, yksi fortti on kadonnut, eli tässä on niin tuli lisää tilaa, että pystytään ruveta nyt kaarittamaan tuo auto. Joo, tuli myytyä tosiaan tuo yksi eskortti. Siinäkin on pitkät story, tekisi mieli kertoa tänään julkisesti, mutta enpä tajaa viihtiä, kun tulee sitten jälkiseuraamuksia ja kaikkea muuta tommoset. Mutta sen verran sanon ainakin, että nyt joka autosta ainakin ruvotaan väärät kilvet niihin tai sitten peitetään kokonaan tuo rekisterikilpi. Sitten tuolta nuo runkonumerot laitan teippi päälle ja sitten tyyppikilpi. Kaiken näköisiä ihmisiä on tänä päivänä liikkeellä. Niin, ja sitten moottorinumero 4. Eli 205 standardi koneet näin, niin se on hommattu. Saatiin se edullisesti ja oli lähellä. Se on jonkun aikaa seissy. Se joudutaan poraamaan. Olisin halunnut käyttää stanuuna sitä, mutta kun siinä on pikkusen jälkiä, niin ei voi. Nyt olisi tulossa tuolla maailma VRC-männät, ylikokomännät. Että se pitäisi porata silleen sitä pitkää kankea, se teräspyörää ja sitten pitäisi tuohon vielä alumiinipyörejä triggerillä. Eli nyt rupeaa olemaan sitten niin 4 kappaletta Cosworthin tekniikkaa tässä, että saa vaan nippuun tässä joskus. Sitten tähän perään pitäisi hommata nuo välitys ja kunnon lukko. Jos jollain on, ostaisin mielellään 2 kappaletta tämmöistä vannetta. 15 tuumasta tai sitten kompomotiiveen noita 2 kappaletta niin ET30 jotain. Kombomotiiven vannetta. Niitä saa tarjota. Ja sitten tosiaan tänne tuo takapelti, ettei tää oo tämmönen letro. Pitää saa ja tänne on tuotu kaikki romuut tosiaan tuo soviteltu vähän tunnelia ja muuta, mutta nyt alkaa niinku vapaat ja silleen, että pääsis vähän tekemäänkin jotain. Että semmoista. Tosiaan ei ole kiire jäälle. Vettä tulee ja kaikki sulaa. Ja saatiin tää pyöräkin. Tähän vielä alumiinipyöräkaveri, se porataan muutama reikä ja laitetaan kohdalle. Joo.
Joo, tosiaan ei ole mihinkään kiirettänyt kyllä sitä jäätäkään tuu, niin oikeesti ei oikein viittis pitää mitään kiirettä, että pääsee tuonne jäältä. Parempi tehdä kunnolla. Ja sitten kun katsoin tuota saumaa, mitä tuossa jäärataiskotissa on, niin pisti oikein niin vituuttaan, tiedätkö, tuosta satanan räkää. Semmosta, joka ei oikein osaa hitsata, niin parempi kuin ei hitsaisi ollenkaan. Että saa nähdä, että jos tässä saa vähän myytyä tavaraa ja saisi tuon Anglia pois, että saa lisää tilaa tänne talliin, niin ajattelin, että investoisin tuohon nosturiin ja sitten tuo tikiin, millä pysyisi alumiinikin hitsata, niin helpottaisi kummasti. Että semmoista. Ja sitten tosiaan nuo yhden moottoriosat on hiomolla ja nekin varmaan valmistuu pikkuhiljaa ja pitäisi viedä seuraava satsi sinne. Sitten voisi ruveta kahtelemaan, että mitäs me ajettaisiin sitten kesällä. Että tässä on niinkö tää kuu aikaa miettiä ja ilmoittautua, että mitä ajetaan. Tuossa tuo työrintamalla vähän silleen kaikki auki, kun eteen, mitä siellä tapahtuu, että pitääkö olla kesä hommissa vai olemme kotona. Niin, elämme jänniä aikoja. Jos kaikkia itse pystyisi hallita, niin kaikki olisi järjestyksessä, mutta kaikki ei ole ihan omissa käsissä. Joo. Ja totta kai mielellähän mä olisin täällä tallissa yötä päivää, jos vaan sais olla. Joo. Mutta päivitellään tässä kohta, kun tulee lisää materiaalia. Nyt oltais tallilla täällä näin täydessä touhussa. Maali lähtee nätisti. Käyn tsekkaamassa vähän se. Kohta meillä on ihan hopia-eskortti. Mutta niin kuin näette, niin ei ole mitään muuta ollut kuin ohut maalikerros tossa. Ei ole mitään kittejä ja tommosia. Tuossa on ihan pikkusen hitsausta vetänyt ja sitten tankin kohta, kun se on laitettu. Mutta muuten tosi hyvä peltinen auto ja vieläkö pääsee tunnelin kimppuun ja sitten mä otan käytä mallina tuota toista tunnelia, mikä oli vähän liian kapia ja tuo sitä siisti laittaa tonne, mutta pitäisi leventää sitä vähän. Mä teen vähän isomman tunnelin vielä, niin mä saan kaikki nuo epäkohdat piiloon ja linkkikotelot lähtee pois, tulee toisenlaiset kotelot. Nää on vaan pelkkää kattopeltiä ja vaan tää rautaa ja sitten kun se saa olla turvakaariputkessa vahvistettuna kiinni, niin joutuu ottaa pois. Tässä vähän hooteltu osia ja sitten mä ajattelin, että saatan säädettää takatornit, niin mun on tämmöset, mikä on tehty niin yhdelle mutterille tämmöset vannehommat, niin mä siitä leikkoon ja ne tulee tuohon noin, niin saa sitten säätää näin ja tiputtaa ja nostaa autoa miten haluat, mitä haluaa ajaa vai haluaako ihan ollenkaan. Niin, semmoista. Nyt olisi niin huutava pulaa tästä hommasta, että tässä tuohon saa se RS oma ohjauspyörä, kuminen takaspoileri, se pitää olla se aito originaal, harmittaa vähän kun menin myymään sen. Ja sitten kaikki muutakin RS-osaa ja sitten RS nuo originaali nuo pätkäpuskurit pitää vielä saada. Ei kelepaa nuo tommoset lasikuituset ja muut jutut, että kun tehdään, niin tehdään sitten niinku aidoilla osilla. Niin, täällä on tosiaan ne linkit on valmiina, mutta tässä se ostokoteilut tai semmoset, tai että mä tein itse, kun se aikaa tulee ehkä vähän enemmänkin kohta. Mutta mitäpä tässä nyt kuvailee ja puhuu paskaa, että pistetään hiekkapuhallin ja hiomakoneen laulamaan näin, niin saadaan tehtyä jostain. Nämä on kyllä tosi hyviä näitä mirkalaikkoja. Niin hiomapaperia kyllä lähtee, eikä mene tukkoa, ainakaan tämmönen vanha maali. Niin ei ole montaa minuuttia, niin saa yhden paneelin pyyhkästyä. Kannattaa hommata näitä, mekin käytetään. Nyt on uutta laikkaa ja homma taas rokkaa. Kyllä kiiltää. No niin, saapuhan vihdoin. Monta viikkoa odotettu. Tai eka piti selvittää, mitkä ne männät oli.
No niin, päästään vihdoin ja viimein kasaamaan kellarinippuun. Nyt sitä voisi aloittaa tuon moottorin kasaamiseen ja sitten eka pitäisi valita värit, mikä tuo lohko laitetaan. Kaikki osat on ja kaikki on koneistettu ja kahtattu. Piti tuoda tänne toiselle puolelle, ettei tuu vaan missään tapauksessa mitään pölyä, jos työstetään tuota koppaa. Nyt olisi kone teipattu. Pikkusen joutuu vielä noita reunoja viimistelemään, mutta meinasin, että laitan tännekin vielä teipit, mutta saa nyt nähdä. Pitäisi nyt valita se väri vai vetäänkö perusmustalla vain. Musta on ainakin varmaa, että se ei kaikki paska näy siellä. No, musta kerkeä tässä miettiä näin vielä. Pääasiat nyt on teippi siinä. Jatketaan pajottamista. Joo, tuli hommattua jarrulevy tuohon Volvo takaakseliin. No ihan Volvo 240 orginaali. Ajattelin eka, että laittaisi joku toiset sinne ja sitten laittaisi nelimäntäiset satulat, mutta luultavasti laitetaan 2x2 mäntäiset. Eli nuo orkis takapää saa tulla tuplan toinen käsijarrulla. Nää on prempoja, pitäisi olla Volvon orkislaatua. Siinä näkee, että on prempo. Semmonen Mä pitäisin nyt koneistettavaks. Täältä porataan täyteen reikiä. Mä vein jo se sinne koneesta mulle, mutta en ottanut kuvaa siitä, kun se on niin kuin mallina. Sitten tähän tulee 4x108 jako. Samoin mitä nuo vetaaret, volvolaiset, paksukko mitkäkin, niin pitää tuo jako laittaa. Mutta niin otetaan nämä vanhat pois. Siinä ensimmäinen vetari. Niin onnistui jälkeä tosi spooriin. Tästä onkin otettu. Sitten tulee, no ei tule tämä, mutta tämä on mallina, vaan saa porata tänne reijät, kun kato vähän löysät, niin tulee pitkät nämä pinnapultit, niin saa käyttää sitten erilaisia spacereita ja manteita. Semmonen olisi niinku ajatuksena, jos kaikki menee hyvin, niin tuossa parin päivän päästä pitäisi tulla lukko, mistä on kaupat sovittu. En ole maksanut sitä etukäteen, mutta lupas myyjä toimittaa sen tänne perjantaina. Niin näkee samalla sen kunnon. Sitten kun tämä turpoauto tuleekin, niin avistaa aika tiuhan välityksen. Parempi vähän pitemmällä välityksellä. No kumminkin viippaa, että ne laatikot. Se kumminkin kulkee ihan tarpeen. Katsotaan, mitä nyt sitten tulee. Mä haluaisin joku 4.8 välityksen, mutta enemmän saatavilla on noita vitosen päällä. Voi odottaa huonokin vaihtoehto, mutta kokeilla. Jota ei miellytä, niin mitään huono. Eli se on kummempaa. Että nämä tosiaan vie sinne ja en tiedä milloin saa. Ja on eri asia. Sitten tuo toinen moottori, minkä mä vein tuossa aikaisemmin sinne kanne laitettavaksi, niin mä vein uudet venttiilit ja nämä. Niin se on varmaan kohta valaa. Ainakin niin tuumas, ettei ole kauan. Kyllä tämä ihan hyvällä mallilla on. Koppaa pitää tehdä kovaa kyytiä.
siihenkin tulee varmaan huomenna osapaketti, niin tässä varmaan huomenna sitten varmaan puolelle tulee. Siellä tulee kaikkia kivoa. Alumiinilevikkeitä olisin halunnut, nyt ei tule muuta kuin takaspoiliseen. Takaspoiliseen olisin halunnut sitä kumisen alkuperäiseen, mutta tuo hinta oli niin järkyttävä. Itse olin paljon halvemmalla siitä. Joku joka tarjoaa järkihintaa, niin ostan. Mutta emäntä aivan järkyttäviä hintoja rupeista maksaa. Alumiini on kevyyt ja semmoinen, niin laitetaan se. Sitten levikkeet tulee tuollaiset lasikuitukset. Ne alumiinit on haluun laittaa. Se on vähän siinä, että mennään ajaan. Tavarit ovat näkyväkin kiveitä kaikki nämä kolot ylöspäin teltu oikoon. Tosiaan käyttäjähän tuo tulee tämmöisiä näyttelyitä. Helpompi siinä mielessä. Mutta lyö robot kyytiin ja vielä huomenna koneista herää, tosiaan on iltavuorosta tullut, niin pitää mennä vielä nukkumaan. Tuli paketti tänään, justi avasi. Tuossa tuo peräpelti, aluspoikka, pystyiskarikotelot, levikkeet ja saranat. Pikkuhiljaa rupeaa osia tulemaan ja pitäisi olla kovaa kyytiä pajohtaa tässä näin. Haalitaan nyt vielä vähän sen. Ei, ja sitten mä kerkisin viedä nuo vetarit ja levyt koneistettavaksi. Saanhan milloin ne tulee. Niin, semmoista. Tosiaan, en tiedä käytetäänkö näitä. Isonnetaan tää yläpää ja laitetaan siihen jengaa, että saa ajan säädettäväksi tuo. Tai sitten tehdään uudet. Mä kyllä haluaisin ne pyöreä teedumalli. Vähän siihtimän näköinen, mutta oijotaan nyt vähän se. Ei se nyt niin vakavaa. Niin. Ei muuta kuin vajouttaa. Mennäänpä kahtoon, mitä on taas saavut. Siinä olisi Danan lukko. Tulisi tuohon Volvon perään. Ei varmaan mikään maailman kestävin lukko, mutta onpa ainakin kitkalukko, että on ihan helppo ajettava. Nuo ristitappi pitää varmasti tehdä se vahvennettu versio, ettei heti kajaa, kun se sen verran voimaa tulee. Ja sitten pitäisi vähän miettiä sitä välitystä tosiaan. Ja sitten ruvetaan hiomaan tämä akseli ja maalaan se. Pitää saada tuonne autoa alle, nyt kun mulla on nuo linkit ja muut, niin pääsee kokeilemaan ja sovittamaan, että kaikki on oikeissa paikoissa. Pikku pyörähdys hallilla. Taas on flunssaa päällä. Vittu näitä tauteja. Tässä ruvetaan riittää jo pikkuhiljaa. No joo, tuli paketti Latviasta. Semmosia VRC Spec-männisiä. Kohta tuo, jolta mä ostin nuo männät, niin se tuo mulle uudet männärenkaat tänne Suomeen. Aika hyvä palvelu, ei voi muuta sanoa. Ja tänään tuli taas lisää osia. Eli tommoset Rossi VRC Spec-männät. Ja toisiin mäntiin männärenkaat. Tosiaan 92 on toista. Nämä on. Eli nämä tulee siihen lohkoon, mitä ei ole niinku purettu vielä. Eli nämä on niinku vähän käytettyjä osia tommosia, niin se kone kasataan kaikista osista, mitä vain jää näistä vähän paremmista versioista. Ja se on semmonen, millä tulee ajan paljon. Eli tuommoinen reenimoottori kautta vähän joka päivä se ajoo.
Että eikö ne yleensä ne parhaat moottorit, mitkä on isosti jätteestä kasattu. Että semmonen olisi niinku ajatus, että siihen ei tule mitään kauheita kisaa kytkintä, ihan normaali kytkisinterillä vaan. Ja sitten tuollainen pieni turbo, niin helppo käyttää ajaa. Sain testata, että tuo alusta toimii ja kaikki pelittää ennen kuin laittaa tuollaisen paremman moottorin sinne. Että onneksi ei ole mihinkään kiire, niin saa pikkuhiljaa nää väsältä ja hommata. Varmaan 3 viikon päästä tulee taas lisää osia tuohon kossuun, niin tilailin vähän sen näin. Kyllä tää pikkuhiljaa hyvältä rupeaa näyttää, vaan kun itse pysyis terveenä. Tulin pikaisesti hallilla käymään viemään vähän tavaraa, niin sitten pitää tuo yksi ISN kansi lähteä täällä pakata, niin katsotaan mitä tuli. En oo itse saukassu vielä näin, mä leikkasin vaan justiin nuo teipit irti. Katsotaan. No niin. Täällä olisi tämmönen rumavärinen mokkaratti. Näin niin. Joo, edullisesti sain, mä en ole semmosen RS-ratiin meinaa tuohon autoon laittaa. Mutta nyt väliaikaisesti tämmönen. Näin, tää voi käyttää johonkin projektiin tai sitten johonkin autoon, mikä haluaa myydä pois. Kun tää ei tosiaan paljon maksanut, niin. Mutta joo, hyvä ratti siihen hintaan. Näin. Toivottavasti löytyy se Orkis RS Escortin ratti, niin semmoiseen kohtuuhintaan, niin se olisi hakusessa. Jatketaan. Tänään saapu tämmöstä mä ehtin termaalikoppa 2-vetoseen ja se puuttuu tuosta kannesta. Nuo. Tässä suunnittelin, että leikkaa tämän pois ja jatkaa tätä samaa mallia. Tulee paljon siistimän näköinen. Sitä tulee vähän niin kuin modern speksi GRP4-versio. Eli nostetaan tuo pikkusen ja tehdään siisti siinä, niin siistin näköinen kotelo. Sitten hiotaan nuo loput pintaruosteet pois. Ihmettelin tuossa, että miksei tuo hitsi laula, niin oli tuo sulakerasiassa vähän ongelmia. Siinä tuo pohoja temppuja ja siinä yksi vaihe pimiänä, vaikka sulakin oli eheä. Jospas nyt päästäis koittaa vähän sen hitsaille. Uudet linkkikotelot saapu. Sano hirvityksen pois. Ja seuraaville mä nyt niille poraosaajille. Avataan jälleen paketti, mikä tuli. En oo kahtonut vielä, leikkasin vaan tuon teipin pois. Ja siellähän se olisi perävälitys Volvo. Ihan brändi. Onko saa vielä hyvin simmattua, että kestää. No niin. Tämä on viimeinen kerta, kun mä kuvaan tuota GoProlla. Näin on niin kyrpinyt tähän kameraan, että osti uue. Ihan toisen merkkisen. Joo. Eli huomenna menen pokkaamaan nuo pellit tuohon kartanitunneliin ja sitten tuon perään tänään mittaamme. Niin löysin paikan, missä on tarpeeksi leviä pokkaria. Tuommoinen, mä en vitti niin monesta palasta tehdä, niin mahdollisimman vähillä saumoilla, niin siitä tulee hyvä ja siisti. Ja samalla mankeloidaan nuo pystyiskarikotelot, niin saan tarpeeksi korkealle ja matalaksi tuo auto. Täällä sitä hallilla pajotetaan, tuohon tulee vahvikelevy, mun on tuossa valaa, missä mä just siihen sen sivuun tehnyt kuvissa. Ja sitten kun nuo puuttunut moottori, konepellin on saranot ja kiinnikkeet, niin tuosta laittaa ne samaan toiselle puolelle. Ja semmoista pikkusen suunnittelua tässä ennen kuin leikata. Niin tuossa on blokkilla. Konehuoneeseen tuo pelti. Ei tää ainakaan kevyeks tää auto tuu. Joka paikka on vahvike paikka, peltejä ja muuta. Niin tähän tulee painoa aika kiitettävästi.
sitten tuli ojottua tuota peltiä, ja tuo oli ylhäällä tuosta ja vielä tuo alhaalla on pikku vekki. Sitten tuo kulma pitäisi vähän nypätä vielä, taas sitten ihan ok pelti. Enää katto jäljellä, kaikki muut on hiottu. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Sitten pitää tää paloseinä ottaa irti. Mä haluan se orkkismittoinen paloseinä. Vetän tästä ja tulee pystyskari kosteet. Musta on paljon siistimän näköinen. Ja sitten voidaan tuo tankki vielä vaihtua, että mä laitan se GRP4 tankki siihen. Saa sitten vähän enemmän tilaa tänne takaloosteri. Niin ja kuuleri tulee ensi viikolla, niin saa sovittaa tuonne keulaan. Saa tehty jo paikat ja kiinnitykset silleen. Saa ne. Nekin sitten, että kun maalauspalautus joskus, niin ei tarvi enää hitsata ja rälläköä, että joka kasataan tuo ekaan koko auto. Semmosta. Tää on tiukassa tuossa tällä sikapaskoja ja alumiin tommoset pellit. Kyllä tuon kanssa, mutta tuo pitäis kieltää niinku lailla tommonen vittu. Ei mitään muuta kuin käet vaan tulee auki noita, kun pitää repiä irti. Vähän turvakarta pois. Voi olla, että lähtee lopuukin. Ne pitää olla kiinni tuolla se turvakarma, niin veetuttaa tää homma, jos ei tehdä niitä kunnolla. No, pikkuisen kauemmin kestää taas. Mutta ei tässä mihinkään kiire on. Eikä itsellä ole oikein tuo kuntokaan mikään hyvä. Turhaa tässä enempää puhua, jatketaan hommia. Pikkusen tuli kaaria vettyä eteenpäin tuosta. Tästä näin huomaa, että linja on melkein samaa siitä. Tää on ihan kiinni nyt, niin se pitää olla. Tienkö sitä pikku puristusta pöngällä tuo. Kyllä ei ole näyttää kiinni, että vähän sen tuota kääntää tuo lapussa. Se on hyvä. Mä tosta kyllä näytän kiinni. Mä kirjoin tätä puolivälistä tuo. Niinköhän se ihan hyvä. Saa vaan tuolla ihan leikata. Me voidaan vaihtaa uutta peltiä. Vähän ahdistaa notakin. Mä voin kotella, kun niitä on näköiset. Sitten nää. Kaivuudet nää takana on täällä. Nähän mä vielä nostan pois. Nähän mulle kereitä. Tällä. Hyvä. Tuohan saa istumaan ihan hyvin tuossa pikkusen muuttaa kiinni. Sitten tuli hommattua tää puhelimen näyttö aika rikki, mutta ei pitänyt ostaa mitään autoa, mutta sitten tuli hommattua tuommoinen. Eli tuo vanha rata-auto. Tuommoinen tuolla Volvon tekniikalla ja Volvon taka-akselilla ja on se 94 ajettu viimeksi liippaa. Tommosella kortilla. Siinä on etupäätä ja vähän peltejä, mitä tuli mukaan konepelti. Sitten siinä on nuo etutolopat. Autohan nyt näyttää tommoselta aika karu. Joo, se on putkirunkoauto eikä kuulemma oikein pahaksi mennyt. Niin tosiaan tuo rata-auto, niin ei todellakaan mikään tarkoitus ruveta heti rakentaa sitä tai mitään muutakaan. Että jos se nyt kesällä saisi haettua tai keväällä, kun lumet sulaa, niin haettua tänne hallille. Ja ajattelin semmoinen kevyt pieni puhallus, kahtoo mitä pitää tehdä, että saisi sen sääntöjen mukaiseksi se auton. Ja sitten mulla jää yksi tuommoinen kossun tekniikka tossa ja T5 laatikko ja yksi Volvon perä ja saa se liikkumaan, että ei ole sen minkäänlaista tarkoitusta sillä tavalla, että ne urakalla rakentamat. Kahtoo mitä osia jää ja nakkaa ne kiinni ja käyvät tuossa ratapäivillä. Ikään ei ole tuollaisella levikkeellä ollut autoja. Aina on halunnut, että kaikki mahdolliset variaatit pitäisi olla. Että niin. Nyt tuli hommattua kerran, kun sattui semmoinen mahdollisuus. Se pitäisi jotain saada myytyä tätä tallista, että saisi sen tänne sisälle. Pitää pistää vähän tavaraa myyntiin ja
sitten rauhassa kahtoa ja tehdä tämä mun jääauto ensiksi. Sitten sen jälkeen pitäisi vielä tehdä tuo oranssi RS:ssä. Se pitäisi saada väri päälle ja tekniikka paikoille. On se hommaa ennen kuin ruvetaan mitä rata-autoa tekemään tuossa näin. Se on pitkä projekti. Onkohan Suomessa nää ratasarjaakaan silloin. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessa. Kanava seurattaa.